yksi sitten kas, mikä oli koko kauden mukana aktiivisesti harjoituksissa, niin Mikke Peräjärvi. Muista panna huoneen seinälle. Sitten, mitä meillä oli hienoa? Meillä ei ollut paljon muussasia, eikä influenssaa, eikä mitään semmoisia sairauksia. Ja sanotaan, että yhtä poikkeusta lukouttamatta kaikki taisi saada influenssarokotteen syksyn. Arvatkaa, kuka ei saa. Juuri aivan oikein. Mutta tästä menee suurin kiitos meidän lääkärille, tohtori palkinto, vuoden tohtori Petri Pesonen. Mutta sitten semmonen kaveri, tämä influenssaa sairastunut, mikä se oli huonompi kausi sillä välillä, mutta helmi-maaliskuussahan numero 13, jos Eronen oli ihan liekeissä, heitti niin tärkeitä maaleja siinä, niin ja nyt tulee Potkinin lahjakortti siitä ja sitten paita vielä muistoksi hienosta kaudesta. Ja nyt muista ottaa sen rokotteen heti sitten syksyllä. Sitten hän tiedä mitä käy, se on joka kuukausi hyvässä kunnossa. Tämä joukkuehan täynnä taitoliekkoja. Varmasti mitä ihmeellisimpiä temppuja nähdään, kun katsoo majistakin, niin mä tiedän mistä saan sen pallon panen eteenpäin, vaikka luisti ei vielä kiinnä siihen malliin, kun se on mahdollista. Mutta kun sä katsot sitä vastapuolen määttelään ja ota siitä vähän oppia, miten se lähtee se luisti heitä, niin sua ei pysäytä kukaan. Mutta kyllä tässä on semmoinen kikkamestari, löytyy varkauden kasvatti. Vieläkö löytyy sitä vielä semmoinen yksi maiden lisää, niin ihan huikea kaveri Jimi Heinonen. Tämä te tiedätte, kun minä sanon terrieri Laila Virto, kun mä tulen hakemaan. Asa. No niin, sitkeä sissi, että ei anna periksi ikinä, vaikka paljon jalassa on saanut ja päin meidän tilanne olkoon. Hyvä. Meillä on monenlaista johtajaa joukkueessa, mutta kyllä yksi on ylitse muille. Monessa asiassa, niin pytyheilustelussa kuin missä vaan saunamestarina ja laulumestarina ja kaikella tapaa. Ja minä olen oppinut tykkäämään tästä miehestä, kyllä se on reilu kaveri ja huikea kapteeni, johtaja, numero 7, Tomi Herran. Se kuvastaa Tomi joukkaa asennetta ja tsemppiä. Sitten tässä on Määttien manttelia. Ollaan jakamassa sitten, että mennään jo nuorempaan ikäpolveen. Maukka Malin oli tänään kyllä siellä fysikaalisessa, eikä päässyt tänään. Mutta nyt, kellä miehellä on paljon, tai tulevaisuuden miehellä, tulevaisuuden pelaajalla, paljon konsonantteja tuossa edessä ja yksi vokaali. En osaa sitä sanoa muuta kuin 8 ja Juri. Ja seuraava pelaaja astui jo tänä kautena sitten miesten saappaisiin ja näytti, missä on närhen munat. Pelasi upean kauden. Ja jos kehitys jatkuu vielä ensi kaudella samanlaisena, niin voi olla korkit auki sinne länteen päin. Joskus jopa itseään. Taivas auki, Kasperi Hirvonen. Nyt ei palkita koko kauden pelaajaa. Tämä syys. Ei, vaan tämä on kevätkauden. Kevätkauden 2015-16, numero 11, Vilppu Huovila. Se oli hienoa, kun Vilppu tuli jeesaa ja tuli sitten tarkkaan, kun siellä tuli loukkaantumisia ja kaikkea. Se on semmoinen kova luuta vielä kaiken lisäksi ja perään antava. Vähän jää. Vähän pelejä ja vähän jää. Ja minä uskoisin, että kun valitaan pikkukaupungin
vuonna korvolainen, niin sen saa 17. Niklas Nikke Johansson. Eihän Porco Planetissa ja Uusimassa ollutkaan muuta juttua kuin Nikestä. Ja... Tätäkö me ei tilastoitu ihan tarkasti tätä tilastoa, ja kun se ei löytynyt mistään, niin tämä meni kyselyjen perusteella, mutta luontohan on suuri tähän mailataituriin. Ja sitten tänä vuonna ei ollut mitään syntymäpäiväjuhliakaan siinä välissä, niin tulos kyllä huomattavasti parempi kuin edellisenä kautena. Ja XXL-pelaaja tällä kaudella on 18, Samuli Majamäki. Paitoja ei aita muuta kuin aina kuin mestaruuden kunniaksi. Taistelun ruminustama, armoton tsemppari, perään antamaton, vauhtikone. Sitten välillä vaihtaa lennossa sitten sitä vauhtiakin ja pyörähtää yllättävästi ja vetää hirmu kuteja. Ainakin mennään yhden. 21, Tero Määttä. Pörsseissä aina kärjessä. Kärki päässä ei kärjessä. Taitaa olla kärkimies tässä. Kova sylkee maaleja, mutta kyllä meidän kovin maalitykki istuu tässä. Viisi osumaa. Se on yleensä aina kun tuolta muualta tullaan ja oot huomannut käyttää makkarapisteellä syömässä, niin hengi alkaa tykätä Potkinin tuotteista. Ja se tekee monelle sitten vielä lisätätsiä siihen perkele, kun se nyt pitää tsemppaa, jos se tulee taas se Potkinin kortti, että jos tekee se ekaa maalia, siinä oli hyvä kilpailua, mutta kyllä se taas näki, kun tuli uusi kaveri, ei ikinä maistellut, mutta kun meillä Potkinia, niin kyllä se pani karppiseen vauhtiin. Oli hyvä. No niin, otetaan välillä vähän isompaakin pyyttöä. Niin, tässä joukkueessa on paljon kyllä näitä, mille tämä olisi voinut mennä. Eli MVP. Tämä viime vuonna Teemu Määttä kuittasi tämän ensimmäistä kertaa meillä silloin. Ja Teemu näytti siellä helvetinmoisilla tsempillä ja oli kaikin puolin loistava yksilökenttä ulkopuolella, sisällä. Kaiken kaikkiaan niin oli niin potnia henkilö, että ei sen varmaan jopa meni minun sitä Pekastakin edelleen. Aika ajoin. Mutta nyt se on varmaan vähän laantunut, kun se kävi tuolla Lahden toisella puolella. Mutta tänä vuonna oikeita otteita. Nolla pelejä. Taisi tulla useampia ja piti vain vetää ehkäpä jopa heittona hetkellä pystyssä. Vielä kun avausheitot lähtee sen toiseen päähän, niin ihan supermies. Kaikki on taas auki, joka suuntaa. 25. Kuuso, terve! Sitten sieltä tulee vielä Tomi. Ja tuolla voit mittailla sitten reenitehokkuutta sitten. Ja... Sitten puhe. Niin kuin tuossa herrasta ennen kuin puhuin, että monenlaisia pelaajia joukkueessa ja niitä pitää olla. Toiset pitää huumoria ja yllä ja toiset tekee maaleja ja toiset tsemppaa ja toiset puolustaa ja toiset torjuu. Ja täällä on huikeita tyyppejä ja toivottavasti tämä kaveri ei ota Tiikasen Mika sitten manttelia. Ei ole vielä Mikalle manttelia, koska se tämäkin mies jo totutteli tänä kautta keppeihin. Loukkaantui tuossa kauden loppuvaiheessa, mutta oli sinnikkäästi aina katsomassa ja kannustavassa. Ja kauden 15-16 koppipelaaja 23 on Mikmalassa. Mutta mä kun olin Tuuskissa, niin paltsit tuli silloin sinne ja ensimmäinen reeni oli kuiva harjoittelu ja siinä meni oot. Yksi peli tuli siellä. Ja aina välillä pitää näitä taustojakin muistaa. Pitkään Potnian toiminnassa mukana ollut
ja pitkälle tulospalvelusta vastannut aina otteluissa, että sinne aina tulokset on teksti TV:llä ja lähtee STT:llä ja kaikki sieltä oikein, niin ole hyvä pohjoisen mies, Tornion lahja Helsingille, Päikkäinen. Ja tossa kun on jo syksyllä silloin kun oli kehun, että meillä on varmasti paras maalivahti, paras puolustus, paras keskikenttä, paras kärkipelaaja. Meillä on paras huolto, meillä on paras valmennus. Nyt on paras lääkärikin, se on hoidettu. Meillä on kaikki taustat, meillä on kaikki ollut niin pirun hyviä, kaikki on toiminut hyvin. Niin että kuisti huolto on ollut kanssa hienoa, että saatiin Jorma mukaan ja se on pelannut sitten. Ei ole monta kertaa isä tarttunut tänä kautena hypätä ruokuun, se olisi ollut silloin, kun Jorma on jostain reissu. Ole hyvä, Jorma. Kato, tuli silloin 3 vuotta sitten, katselin potin ja matkakin. Esa tekee täällä kaikki hommat. Se näytti silloin, että se on joukkueenjohtaja, matkanjohtaja, valmentaja, huoltaja, apuhuoltaja. Kaikki kävi, mutta ilman se ei ole toinen. Se, että se on varmasti meillä ollut monen, kaikki on mahdollisimman paljon vieraspelejä ja niin raportoitu eikä tehty, eikä ole vierasjoukkuetta. Mutta vielä kyllä Esa toivoo, että vielä enempi otettaisiin näitä jo nyt tässä vaiheessa kautta tässä haastatteluja laitettaisiin, koska jengiä käy katsoa varsinkin tämän YouTubea. No on ne aina mukava katsoa ja kuulla. Mäkin käyn aina kielellä katsoa muiden seuran, että mitä siellä on. Mitä siellä on siellä tarinaa ja ne on mielenkiintoista. Ja aina se on kiva katsoa jokaisen pelaajan, ketä teet on haastattelut ja huomannut, että välillä meitä jotakin jännittää ja siinä sitä oppii esiintymään sitten, kun siitä on useamman kerran käynyt jännitykset katoon. Mutta Aleksi Riikon on hoittanut hienosti koko kauden tiedottamisen, niin kuin edellisenkin kauden. Oli hyvä, Aleksi. No, tuossa oli äsken puhetta, että Mantteliperi ja Mikalle Mika tuossa jo mietti, että mitä se jatkaa, kun me tiedät, että sä mietit, että jos pääsis nyt pelaamaan ehjän kauden, että pääsis ehyenä heti aloittaa, että jos mitä isompia vaivoja. Toivottavasti, ettei tulisi sää sitten yhden kauden ja päättää se sitten niin sillä, niillä näkymin, että oot ollut hyvässä kunnossa, oot pystynyt auttamaan joukkuetta oma mielesi mukaan, koska me tiedän, että se et ole ollut välttämättä niin tyytyväinen siihen omaan panokseen, vaikka annoit hienosti joukkueelle sitten kevätpuolella, vaikka oli vaivainen, oli polvea, oli selkeä, monen moista. Ja kyllä minä katson, että se on tämä kauden taistelija numero 1, niin ne vaivoinnisi päivinen, että olit ja olit kukka. Tänä vuonna se vaihto tuli sitten, että Laakkonen, mitä on pitänyt kautta aikaa, en tiedä, onko joku mielestä varmaan Samu Liniskari kautta aikaa paras, mutta Laakkonen on ainakin huikea ura Venäjällä 10 vuotta Ruotsissa paljon. 7. Ja sitten täällä oli edellisellä mua hallitsi, tämä vuosi sitä ei ollut, kun joutui katsoa tunti takavaloja, miten sitä mennään. Miten pelataan, että nyt se kääntyy, että kumpi on suunnannäyttäjä ja Laakkonen tulee perässä sitten ja katsoo, että miten se on, mutta näinhän se on aikassa kutakin. Laakkonen on huikea pelaaja ja huikea ura tehnyt, mutta sitten meille nousi tumppi pitkän työn tuloksena, mistä on synnynnäistä suurta lahjakkuutta vielä mukana armottomalla pelisilmällä, vielä varustettuna siihen. Ja hieno joukkuepelaaja, tuli 29 syöttöä ja sitten vielä ne maalit, mitä oli 74 maalia yhteensä, 45 maalia ja 29 syöttöä, tässä on kaikki. Ja tällä tuli, oliko Suomen Cupin pistepörssin voitto, kuka muistaa. Todennäköisesti sitten oli runkosarjassa ja sitten oli pudotuspelissä, onneksi olkoon. Nyt katsotaan riittääkö nää, näitähän saisi antaa vaikka kuin paljon näitä lahjakortteja. Niin nyt varmaan arvaatkin kielet, että tyttöjä on iso, mutta miehellä on iso sydän. Sitten ei ole pelipaikkaa. Esa, ole hyvä. Kaiken tämä, että tämä paljon toimii, mutta mä en saa olla kaverin, mitä pitää. Tämä on kohti päässä, hyvät sitten lihaläksiä. Kyllä Pekka on se iso taustavaikuttaja täällä. Varmasti harmitti Pekkaa suunnattomasti se Akilles, kun vei pisteet ja sitten kaikenlaiset valituskierteet siinä oli. Ja tuntuu, että se vieläkin jatkuu Akilleksen puolelta, se valittaminen näistä asioista. Ja Pekka on siitä mielestä se kypsä, mutta
siihen Akileksen toimintaan. Ja sen kyllä ymmärtää, kun tässä on mukana, että näin se on. Ja siinä kahraantui sitten 21-vuotiaiden se, oliko 4 vuotta vai pitkä tappioton putki, niin siitä jouduttiin antaa kabinettipäätöksellä pisteet Akilekselle. Mutta sitten kävi näin, että yhtään pelaamalla hävittyä ottelua. Yhtään hävittyä ottelua ei ole tullut pelaamalla. Kaikki on tullut voittaa. Se on oikea saavutus sekin. Siellä sai yhden joku Hesariin, että mistä tuli soi pointtina, että tämmönen pitkä ykkö, tästä hän lähti sitten Mäntäveliksestä, tuli se. Mutta se oli se pohjana, että niin pitkä on 21. voitto. Ole hyvä, Pekka. Sano vielä vaan, että jokainen on kyllä varmaan, joka urheilu on seuraa, niin Seinäjoellakin on käynyt vähän isompi moka, mutta ei ole yhtään pistettä vielä, kun uusi pelaaja ei ollut. Yli kelpoisia ensimmäisessä ottelussa Kemin vastaan. Isollissa on tiedessä oikealle näin näkökulmasta. Sitten on Teukan Malja. Viime kaudella armoton työmyyjä. Tomi Herranen vei tän. Tää on säilynyt kyllä aika hyvin ehjänä. Ihan vähän on tullut tosta, mutta se on vannasta jo tullut nää poltut sinne. Mutta yllättävän hyvässä kunnossa on Tomi pitänyt tätä. 2013-2014 tämä pokkas Teemu, ja on kiertänyt vuodesta 1999-2000. Tämä on aina mä tykkään, että se on semmonen, se on peräänantamaton sisupussi. Sisukas pitää olla. Motivoitunut. Ei tuo poissaoloja, en ainakaan tiedä, että olisin nähnytkään, koska se ajatellutkaan, että mä jäisin reineistä pois tai matsista pois. Niin, kyllä se on hieno antaa Tommi Määtälä. Tämän palkinnon on valinnut junioripuoli. Eikö se ole näin? Ja junioripuolin liian siellä oli kaksi viikkoa sitten oli kaikki. Ja junnun puolen päättäjät valitsivat vuoden botnialaiseksi. Taas lähtee katsomaan sitä. Tämä on 89 vuonna on ruvennut pyörimään. Esko Korronen on ollut. Täällä on Pasi Isorantaa, Ino Rantaa, Esa Määttää. Esa on 2 kertaa. Tuha Snellmanni ja Jukka Salminvaaraa. Ino Ranta 2. kerran. Esa 3. kerran. Ron Johansson maalivahti kerran. Kummeella Koponen, Stefan Kemppi. Jari Hyttinen, kaikkien rakastama Jari Hyttinen, Tommi Niittylä, Mikko Hiltonen, Markus Tuukkola, Tuukkonen, Ville Luostarinen, Jari Hyttinenkin 2. kerran jo. Ja nyt ensi kaudella on todella kovassa istuksessa treenaa. Jättää valmennusloma pois. Ja viimeisiä vuosia on ollut 2009 Tero Määttälä, 10 Teemu Määttä, 11 Teemu Määttä, sitten tämä Ossimies 2012, eli sitten taas Teemu on 2 seuraavaa vuotta. Ja viime kaudella oli Tuomas Määttä. Ja edelleen tämä jatkuu Määtillä, että Tuomas vuoden. Tämä on sen verran, että yksi palkinto nyt valitettavasti on täällä jakamatta, koska käsikirjoittaja Teukka on se Imiltä pyytänyt sen palkinnon, mutta se on vielä Imillä, mutta Imi hoitaa sen Teukalle ja Teukka hoitaa kaivoksia, hoitaa sitten siitä niin pytyt eteenpäin. Eli sehän on meillä perinteinen vuoden junioripelaajan palkinto, joka on kertynyt meidän seurassa kauan aikaa. Ja se on kentänyt todella pitkään, siellä on paljon hyviä pelaajia, jotka on noussut sitten ylöspäin. Meillähän tavallaan, jos saa vuoden junioripelaajan palkinnon tänä päivänä, niin sehän on niin palkinto, joka on tosi vaikea voittaa. Se on vaikka Hiirossa voittaa Norjan mestaruuden, niin kun meillä valitaan vuoden junioripelaajaksi vähän vastaavalla saavutus.
se ei ole ihan helppo niinku saavuttaa. Se muussa seura, se voi olla vähän helpompaa saavuttaa, voi juljelmaa meihin. Se on tietysti hienoa, että meillä on äärimmäisiä hyviä junioreita. Ja meidän tapauksessa tietenkin monesti puhutaan pelaajista, jotka on vakiintunut paikkansa bändiliikassa ja osoittanut kykynsä siellä. Ja, olen iloinen siitä, että monesta näistä meidän junioripelaajista, jotka on valittu vuosia vallan, niin on tullut oikeasti kova luokan pelaaja. Mä uskon, että pelaaja, joka tänä vuonna valitaan, niin ei varmasti tule häpeämään kyllä siinä joukossa. Ja uskon, että on pelaaja, joka tulee olemaan halutessaan kova luokan kansainvälinen pelaaja. Se on halutessaan sen takia, koska nuorten pelaajan kohdalla paljon riittää halua, intoa ja tahtoa. Tämän vuoden Botnia Vori juniorit pelaajan on Hassu. Sanoppa sun reettavasti tyttö ei ole täällä, mutta sä tulet saamaan sen, mutta onneksi on ollut todella lämpimästi. Mielestäni, joka mun mielestä helvetin hieno palkinto. Tästä pitää ennen kaikkea kiinnittää Jormaa, koska Jorma tämän on niin mahdollistanut tämän palkinnon antamisen. Mittäin. Ja jokainen tiedätte, niin ottelu päättyi ratkaisemaan kultaisen maaliin. Ja tämä pallo, joka on tässä, on ihan oikeasti se pallo, millä se ottelu on ratkaistu. Tämä on todella hauska antaa Ipille muistoksi tästä kaudesta. Onnettelijoita.